Terve! Tuntuu, että suomalaiset aina yllättyy helteistä ja mä ainakin, aina kun tulee kesää, niin sitä pelkää, että se on sellaista sateista ja kaikkea, mutta sit kun se kesä tulee, niin siitä tulee ihan huikea fiilis. Mä ajattelin, että mikä on niinku rasittavinta tällaisessa helteessä, koska yleistihän tällainen helle on tosi jees, koska täällä ei olla siihen niinku totuttu ja se on tosi mahtavaa, että tännekin tulee sellaista hellettä. Mä päädyinkin siihen itse, että mulla ainakin rasittavia on se nukahtaminen siinä, kun on ihan hiki, ei saa nukuttua jne. Niin mä ajattelin tänään tehdä videon, että kuinka nukahdat helpommin helteellä. Tällä hetkellä ei välttämättä ole ihan niin kuuma kuin on vähän aikaa sitten ollut, mutta on luvattu taas käsittämättömiä hellejaksoja tänne Suomeenkin. Joten mä toivon, että tästä videosta on teille oikeasti apua siellä helteen ja kuumuuden epätoivon hetkillä. Käy kylmässä suihkussa ennen nukkumaan menoa. Ei kannata käydä ihan jääkylmässä suoraan, vaan käy silleen feidaten siihen kylmempään, niin sit sun niinku keho alkaa tottua sellaiseen kylmempään ja sit se on hetken aikaa viileempi. Ja kun meet sänkyyn siitä, niin älä jää näpyttelee puhelinta ja silleen vaan yritä suoraan mennä sellaiseen moodiin, että sais nukuttua, koska kyllähän se sitten loppuu se viilennysefekti aika nopeasti myös. Yksi hyvä kulma on, että 10 minuuttia pitää pelkkiä jalkoja sellaisessa jääkylmässä vedessä, koska se on jotenkin niinku ääreis, verenkierto, kaikki niinku näkyy, tää on hyvin tällainen tieteellinen show. 10 minuuttia jalkoja jääkylmässä, niin se kulma viilentää koko kehon. Eli sitäkin kannattaa testata. Myöskin hiusten kastelu on kuulemma hyvä tippi. Vältä urheilua liian lähellä nukkua menoa, koska sitten jos sä urheilet ja sit pitäis suoraan mennä sänkyyn, niin sun keho on vielä sellaisessa adrenaliini-energiatilassa, joten sun on vaikea saa suoraan silleen hyvin unta. Myös sun keho on silleen niinku, kun se on sellaisessa valmiustilassa ja se on just liikkunut ja näin, niin siinä on pakkautunut enemmän lämpöä. Joten koita urheilla vähän aikaisemmin kuin just ennen nukkumaanmenoa. Suklaa, kofeiini, chilit ja sellaiset. Vältä niitä. Ne pitää hereille ja ne toisaalta sun kehon niin kuin lämpötila nousee. Jos haluat väkisin käyttää peittoa, niin pidä ainakin sun jalkapohjat siinä peiton ulkopuolella, koska tosiaan ne jalat on sellaiset, jotka hyvin säteilee koko kehon sit sitä lämpöä, niin jos jalat on sentään peiton ulkopuolella, niin sieltä tulee sitä viileyttä silti. Ennen nukkuaanmenoa laita peitto tai tää peiton tällainen pussilakana pakastimeen. Jos et halua, että sun peitto kautta lakana haisee ihan nakkikeitolta, niin laita se eka johonkin pussiin ja sit vasta sinne pakastimeen. Ja muutama minuutti tosiaan siellä pakastimessa ja sitten nukkumaan. Niin johan on viilentävä peitto. Jos susta tuntuu, että sun tuuletin ei tee muuta kuin puske sellaista kuumaa ilmaa sua päin, niin tee sellainen, että käännätkin sen tuulettimen puhaltamaan ikkunasta ulos, joka sitten lisää sitä tavallaan ilman kiertoa siellä kämpässä. Jotkut suosittelee sellaista, että kastelis pussilakanan kylmällä veellä. Mä en ehkä tähän lähtis, kuulostaa vähän hazardilta, mutta jos te olette epätoivoisia, niin voihan tätäkin koittaa. Do it yourself -ilmastointi, yes sir, nimittäin otat jääpaloja, laitat ne paistinpannulle, älä laita pannua liedelle, vaan ota paistinpannuun jääpaloja ja laita tuulettimen eteen, jolloin se puhaltaa kylmää ilmaa ja vähän ehkä sellaista vesihöyryäkin saattaa tulla. Juo paljon vettä, nimittäin näillä keleillä sä hikoilet ja sulla niinku helposti kroppa vähän niinku nääntyy, joten muista juo vettä ja pitää itsesi niin kuin nesteytettynä. Täytä joku käytetty suihkepullo, muista eka pestä se, oli se sit hajuvesipullo tai joku muu suihkepullo, niin täytä se vedellä ja sitten roiski sitä kasvoille ja tälleen illalla kun hengailet kotona, koska se viilentää mukavasti. Kiitos, kun katsoit tämän videon. Kommentoi tonne alas, jos sulla on jotain vinkkejä, joka puuttu tästä videosta. Toki jos jotkut näistä tämän videon vinkkeistä te koette äärimmäisen tehokkaiksi, niin voitte myös jakaa sen tuolla kommenteissa. Niin sit joku, joka on aivan epätoivoinen tämän helteen hetkellä, niin osaa sitten niin kun varautua oikeilla keinoilla. Joten jakakaa teidän parhaat vinkit tonne alas. Ei muuta kuin erittäin hyvää päivää, että moro!